No niin. Pientä rokia täältä ja huomenna on sitten Suomi-Ruotsi puoliväli erä. Pieni analyysi otetaan tähän. Mulla on ihan vitun sama, miten käypi loppukisoissa. Mutta kunhan Ruotsin tiputtaisi, niin se riittäisi mulle. Sitten on ihan sama. Mulla on ihan sama tullut kuin mitali tai ei, mutta sen jos puotta, niin siitä tulee niin hyvä fiilis, mutta taas jos häviää, niin ei vittu sitä vituutusta. Se on siinä se tullut sitten se kevät vituutus. Vituuttaa, niin vituusti jos häviää, ei vittu. Mutta toivottavasti. Kaapo Kakola ja kumppaneilla olisi huomenna ruuti kohdalla. Venäjähän kyllä lakas Ruotsilla ihan jätä, että Venäjä on, se on ihan järkyttävä se Venäjä nyt, kun se niillä tuntuu toimivan se peli ja se hyökkäysarsenaali, niin se on ihan järkyttävä. Mitenkö ne ruotsiakin höllö. Lundqvisti ei tosi ollut maalissa, mutta ei sillä ole väliä 7 maalia löyvät, niin myrskyvaroitus. Mutta on niitä kilpailuja ollut, noita kisoja, että Venäjällä on ollut just tuommoinen kovempi joukkue kuin tämä joukkue. Niin Torinossa 2006, niin Venäjällä on ihan älytön porukka, niin Suomi pisti välierissä 4-0 taulu. Ei niistä voi tietää etukäteen. Mutta niillä ei ole mitään väliä, mitä oli ennen ja miten on käynyt, kunhan pistää huomenna Ruotsia. Kaapo kakko. Upota se Ruotsi huomenna, vittu. Mitään muuta minä en toivo. Ja. Mitäs muuta? Tänään taas laitoin yhden banaani. Vähän banaania piti lyödä tuossa yhdelle sankarille, kun mullahan on tietyt mitä minä olen sanonutkin, niin mistä minä annan banaania, niin on paskan pois. Semmoinen vituun lässyttäminen, jos ei pysty, minä perustelen sen aina sillä, että niin kuin netin kauttahan nyt pystyy lässyttämään kaikkea, mutta se pitäisi niin kuin minun mielestä pystyä samaa sanomaan naamatusten. Ja ikinähän mulla ei ole naamatusten sanottu mitään sillä yleensä sillä kirjoitella, niin ei niistä voi kuin banaania laittaa. Ei voi. Niin. Siellä oli joku taas analyysiä tehnyt. Analyysi oli käynyt kirjoittamassa Minun vaimo on kuulemma alistettu ja minä joudun kuulemma vastaamaan aina videon jälkeen teoista, niistä sanoista, mitä minä puhun tällä videolla. Nyt viitattaa just nimenomaan kuin vaimon kanssa, mitä meillä nyt vaimon kanssa aina videota on, niin semmosia analyysiä, semmoista ei voi kuin banaanin laittaa, kun ei pidä kirjoitella, mistä ei tiedä. Näin se vaan menee, vittu. Minun ja vaimon suhteesta ei tiedä, kun minä ja minun vaimo. Saatana. Ja minun vaimohan on ihan omasta tahdosta minun videoilla. Ei kenenkään, ei minun käskystä. Minun komennoista tai mitään muutakaan. Vaan me olemme vaimon kanssa. Me olemme yhtä. Yhtä. Me olemme kuin yksi. Yksi. No missä se vaimo? Vittu, se on nukuttamassa lapsi. Vieläkö? Mikä? Mitä? Kuka sitä? Hyvä, etten alasti kävellyt. Pirtti Hirmu. Mikä Pirtti Hirmu? Niin? Häh? Mä olen sanonut, että Pirtti Hirmu. Sinä olet alistanut minua.
eikö joku on kirjoittanut, eikö joku on tehnyt analyysin, niin on kirjoittanut, että sinä olet alistettu, sinä olet alistettu ja minä. Niin, että sinä olet näissä videossa niin alistettuna. Ja arvasit, että joku rupeaa ajattelemaan tämän vammaista. Sinä olet alistettu ja minä olen narsisti. Niin, no se on narsisti ollut jo vain 4 vuotta ainakin. Joo. Muistatko, kun vähän aikaa sitten sanoin, että joku rupeaa varmasti nillittämään kohta siitä, että miten sinä minua kohtelet videoilla? Niin. No siinähän se tuli. Voi että, on kyllä kauhea kohta. Oh, se hirveä kohtalo olla narsistin kanssa. Hirveä, se on varmaan hirveetä tuo elämä, kun joutuu tällä narsistin kanssa elämään. Mutta ei sille maha mitään. Näin se menee vaan. Näin se menee vaan, kuule. Joutuu meikäläisen kanssa olemaan, niin ei sitä ennen, ei ole pakotietä enää. Hän vankina nyt. Nyt on vankina. Mutta tosiaan semmosia, niin ei semmosista ei voi kuin banaania laittaa, jos tulee lässyttämään semmoista, mistä ei he voi vittuakaan tiedä, niin eihän siitä mitään muuta palkintoa voi olla kuin banaani. Näin se vaan homma menee. Mutta kyllähän täyspäiset ihmiset älyää, mikä tämä meidän vaimo ja minun homman nimi on, mutta täyspäiset se älyää, mutta valitettavasti niin kaikki ihmiset eivät ihan täysillä inkkarilla pyöri, niin silloin tulee tämmöisiä johtopäätöksiä ja analyysejä sitten tehtyä. Mutta eikä sille mahan mitään. Meikä jatkaa videoihin tekoa siitä huolimatta. YouTuben kovin narsisti, niin ei se helppo ole narsistikkaan olla. Joutuu hallistamaan kaikenlaisia juttuja. Niin ei se helppo ole. Perkele. Mutta eipä tässä oikeastaan tämän kummosempia. Huomista peliä odotellessa ja katsotaan miten käy. Tuleeko iloinen päivä vai huomenna iloinen ilta vai onko loppuilta sitten yhtä vitutusta? Sitähän emme tiedä. Mutta huomenna taas sitten kalahommi ja huomenna uudelle järvelle, uutta järveä tutkimaan. Ja näin nikkästi. Ja eikä tässä sen kummasempia. Ei muuta kuin lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.